vihdoinkin se tapahtuu, nimittäin se on Counter-Strike 2. paikka. Vihdoin mulle tuli se koodi. Niin lähdetään nyt tsekkailemaan, mitä täältä tulee, ja mä otan tosta friendi messiin. Let's go. On muuten on niin sharpin näköiset kyllä nämä skinit. Kattokaa nyt näitä skinejä. Nämä on varmaan isoin muutos oikeasti. CS2. Onks Bubble samaa mieltä? Mä oon samaa mieltä. Tietty smokeit on varmaan ja tällaiset. Mitä ihmettä? Me voidaan, pitääks me... Nyt tässä on tällainen. Okei. Joo. Very nice. Oho, ehkä meillä on joku suomalainen. Ei lainata. Ei lainata muuta. Nuke. No mitäs mä bännitän? Ei, miksi mä nyt bännätän nuke? Ei me nyt nukee bannata, vaan... Noni. Noni. Mirage. Mirage banni. Mirage banni. Overpass. Vertigo. Overpass. Se on nuke oikeesti. Nuke on kuninkaiden ei, maa. Ei nuke. Niin, mut siis me bannataan noi. Niin, nuke. Mä bännän jonkun nuke. Hän on aina bännänyt. Nyt ette ota infiä. Noniin. Nyt ette ota infiä. Nuke. Go nuke, bros. Ja sieltä. Ja sieltä. Helppo voitto. Ja CT. CT tietenkin. Ja älä... Mä muuten terrolle. Nyt ihan oikeasti. Unnormal. No ero se silver. Siis nuke on kuninkaiden maa. Muistakaa oikeasti. Mä hyppäsin nyt ensimmäistä kertaa sen joskus kakkoseen. Mä en ole vaihtanut mitään asetuksia ja mulla ei ole mitään tietoa. Niin katsotaan. Katsotaan, miten lähtee. Jos me hävitään tää, niin se menee sen piikkiin, että mä en osaa pelata. Mitä mulki on P2 tonninen? Ei, eikö mä saa mun USP tän? Aa, mä sais. Mistä sait sen? Mitä ihmettä? Loadoutista. Se pitää vetää sitten. Ei niin, tässä oli jotain kikkailuita. On se hieno. Niin, mut mä en voi enää loadoutista. Voiko mä ottaa täältä vielä USB? USB. Starttipistooli. Okei, mä olin Matti myöhänen niin sanotusti. No, ei se mitään. Vitsi tää ostovalikko. Okei. Ei pysty nää P-ottaa. Ei, tää on ihan pyllystä. Ei vaan pois kavereita. Eikä. En mä tiedä, voiko ampua, mutta tulee tällainen ruutu tuohon. Tulee tällainen ristikko, kun tähtäät kaveri. Mä annan vähän siimaa. Yksi on ulkoa. Ja sieltä. Olipa hassu tappoääni. B. Oliko B:llä? Joo. Pitää antaa vähän siimaa, kun ei heti kehtaa lähteä voittamaan. Ikkunapalvelu. Oi. Helppo. Kokeillaan klokki vähän. Onpa ruma ääni. On melkein HP nykyään. Pystytään ampua vaan suoraan sen. Okei. Paljon mulla on rahaa. Mulla on. Niin... En mä tiedä, siis mä otin full buybaa, koska mä... Mä hämään ne tosta. Oho, ehkä sä pystyt kattaa mun jalkoja. Ai niin, omat jalatkin näkyy, on tässä kyllä kaikki. Menikö ne ramppiin nyt? Joo, mä yksi kuoli. Noni. Clutch kaksi or... Kaksi kuoli. Clutch or clutch. Ehkä, meitä menee ei vielä. Ja siilan takana. Ja sieltä. Ei vitsi, mä saikin mun omin jalkaan, mä oon mun niin pääsen. Mä ymmärrän. Kuollaanko me nyt? No boy, oh my god. Nyt tämmönen defuus, siellä on kiipi. No mä luulin, että toi defuus oikeesti. Äsken meni mun piikkiin. Mä hämmennyin. Skui. Aalle tulee. Miks sä saa nopaa? Siinä äänet kuulostaa ihan hazardilta. Okei, sieltä. Joo. Onks tää vielä? Se squeaky tyhjä. Penti. Hutti. Ei! Mulla ei oo pikanäppäimiä. Mä tepun. Defusing the bomb. Mun mielestä tässä on jotenkin vähän niinku, mitä sen sanois, tarkempi tää ampuminen. En tiedä, tuntuuko se vaan. Panokset menee jotenkin ihan suoraan, mutta ainakin AK.
Ehkä siinä on jotain vähän pientä kikkailtavaa. Sitten tässä pystyy refundaakin. Ei vitsi, kaikkea sitä. Jos tulee vähän vahinko-ostoja. Kokeillaan sitä. Vitsi, noin mun ikanäppäimät ei kyllä nyt onnistu. Mä tehdään, että kyllä näin. Sieltä yksi. Mis? Olka. Ja toista. Hutista tulee. Ei. Eiku, squeakista tulee. Squeakista tulee. Ulkoa vielä yksi. Kaksi ehkä. Tai kummatkin. Ei vitsi, suoraan flashit itteen. Suunniteltu. Joo, viimeinen on siellä punaisen. Mä otan pois. Ah. Tää on vielä yksi. Vakuus on. Läntti jossain. Zalee. Muuten kyllä vaihtaa noin pikanäppää. Metsi afkaa. Nyt on afkaa. No, kyllä tehoa. Nyt on pahatin on. No niin. No niin, mitä ihmettä hei. Pienet afkaukset ja... Missä se on? Sinku. Mä ajattelin. Mitä osu päähän sitä? Osu päähän sitä suoraan. Oh my god. Kyllä nyt pitää avikkaa käydä testaamassa. Mä tuun hakee seksä kuolta. Jaa, sinne meni. Oho, mä molli aika näppi kyllä. Molotovi. Ulkoa tyhjä. Ei vaan nyt vaan. Okei, yksi oli sieltä. Sanotko tulee? Yritti jo mennä. Ei tuu läpi vielä. Okay. No niin, nyt ne on oikeassa järjestys. Nyt ruvetaan niin. Pystytkö omia nää ampua? Kyllä se voi vähän ampua. Kyllä mä uskon, mä pystyn puukattaa kuitenkin. Miksi puukata sitä omaa? No, miksei. Oho, tuolta. Siilan päällä yksi. Uikys. Ei lähe. Ulkon saattaa olla viime. Ei. Nyt jo kuollut. Okei. Missä se bombastikki oli? Ei jo tiedä. Menee rampille. No mitä Oh my god, no moment. Hei vittu. Oh my god. Sai vielä. On se. Miksi ne ei nyt tuu täältä ulkoa? Varmaan pelkää mua. Ei. No en mäkään pelkäis kyllä mua. Tällä hetkellä. Plänää on. Musta sai plänitty. Niin, jota meitä hoita. No meitä defu. Eikä mä testaa, pystytkö mä tappaa sitä? Et sä voi tehdä silleen, mulla on avikko. Ja mä äsken hulluuta. Ei kohdista. Oli muuten niin hyviä dramaakin. Sä oot kova oikeesti. Mä sain tapaa. Mä kyllä ois kova. En mä halua tänne ulos. Älä mee. No. Ei mee. Itse asiassa. Silti menet ulos. No, kun ei tänne tullu ketään. No niin, smoke tuli pihalle. Lässi. Varmaan häämy. Noniin, laitille kuoli joku. Joo, täällä on koko perhe. Oho, koko family. Yksi. Bombastikkeä sinne. No mitä vitsiä? Tää on kyllä... Tää on liian silveripeli. Ei pysty. Tääkin on B-llä tää.
Tää kärry tai... Oi, heitti vielä. Aika kova. Tää on muuten. Tää on, globaali. Niin ja. Kato. Oi. On se kova. Disconnect tästä. Kato yks. Joo. Niitten tiimis. Kyllä. Okei. Voitettiks? Easy win. Siinä oli sitten CS2. Kertokaa ihmeessä kommentteihin, haluatteko te lisää CS-aiheisiin videoita mahdollisesti ja näyttikö toi peli teidän mielestä hyvältä? Käykää myös tilaamassa kanavaa ja painakaa tykkää sitä videolla. Nähdään seuraavassa videossa taas. Se on morjesta.